Terve! Mun nimi on Jerppa Player ja tänään mä pelaan tällaista peliä kuin 420 Blades It, joka tunnetaan nimellä vuoden peli. Mennään tonne Paco Gamesiin. Ja saattaa näkyä aika huonosti, annas kun mä korjaan vähän tätä kameratilannetta. Noin. Näyttö on käännetty syystäkin, koska ihan vaan odotetaan. Tää peli lataaminen, tässä ei sitten saata kestää tässä nauhoitteessa niin kauan tää nauhoitusaika, joten tää saattaa jäädä kesken. Niin kuin se yksi video jäi. Muistatte varmaan Tough Life, huonot nettipelit ensimmäisen jakson. Viimeinen peli jäi vähän kesken. Just postissa. Disclaimer. Okei, ääntä saattaa tulla. YOLO. Hyvä peli. Mä oon kuullut netissä vähän juttuja, että tää on tosi hauska. Mutta päätin sitten tehdä videon siitä. Nyt ei saada näyttää mitään, mut Otakas ihan pikkusen. Nyt näkyy jotain. Mä laitan vaan valot päälle nopeasti. Oi, mä taan. Fucking you, you fucking bitch, you killed us all. Jenkins. Napataan tästä pikkusen Mountain Dewia, Doritoksia ja lisää Mountain Dewia ja uusi Mountain Dewia. MLG on vaan niin iso juttu netissä. Että jo nyt alkaa tää tallennustila olla vähissä. No tästä tulikin näköjään sitten part 1. No mut kuitenkin tässä oli se ensimmäinen taso. Wrong way. Mut se on moi.